Me ollaan täällä Toppilan möljällä, jossa alue rajautuu toiselta puolelta mereen, toiselta puolelta autotiehen. Olen sijoitellut nämä kasvit siten, että isot puut, isot kasvit on siellä meren puolella ja matalammat kasvit niiden edustalla siellä maantien puolella. Näin sijoitellen ne isot kasvit suojaa mereltä puhaltavalta tuulelta niitä pienempiä kasvia ja ne pärjäilee paremmin. Ja sitten on otettava huomioon myös se, että sitä katellaan sitä istutusta sieltä maalta kuin myös mereltä, että se on kaunis katella se alue yhtenäisenä. Eli näitä taimia pystyy myös syksyllä istuttamaan, kun on lepovaiheessa, niin on valmiina keväällä sitten kasvuun. Istutuksessa on tärkeä se istutuskuopan koko, että se on semmoinen 50 senttiä tuota juuripaakkua isompi ja myös syvempi. Ja sitten siinä istutuksessa niin on tosi tärkeää, että se juuripaakku on hyvin kasteltu, että se on aivan läpikotaisin märkä. Ja kevyesti tiivistetään tuosta tyveltä ja juurelta tuo multa. Ja pienelle kummulle jätetään, että vesi ei jää siihen juurelle seisoon. Taimisto Pohjoinen -hankkeessa me autamme pohjoissuomalaisia taimistoja laajentamaan omaa kasvivalikoimaansa muun muassa luonnonkasveilla, ikään kuin tulevia asiakastarpeita ennakoiden. Semmoinen voi olla esimerkiksi matkailurakentamisessa. Sen lisäksi me olemme järjestäneet tapaamisia, tilaajien ja tuottajien välisiä tapaamisia. Ja ollaan viime vuoden puolella käyty myös Pohjois-Ruotsissa, Kirnassa ja Piitimessä. Siellä me tavattiin kuntien viherhankinnoista vastaavia ihmisiä. Ja sitten me järjestetään noin 2 kertaa vuodessa yritystyöpajoja, joissa pohditaan keinoja tiivistää yrittäjien yhteistyötä muun muassa tukkutuotannon lisäämiseksi. Kasvien solukkolisäys eli mikrolisäys on menetelmä, jossa kasvia lisätään pienistä kasvinosista puhtaassa laboratorio-olosuhteessa. Usein tämä tapahtuu niin, että otetaan kokonainen silmu tai verson kärki ja lisätään se tällaiseen keelimäiseen ravintoalustaan, missä on kasvin tarvitsemia pää- ja hiven ravinteita, aminohappoja, erilaisia sokereita sekä kasvun säätetä eli hormoneja. Taimisto Pohjoisessa on lisätty esimerkiksi tällaista syreeniä, joka on tässä hyvin lähtenyt kasvamaan ja versumaan. Tästä voidaan ottaa lisää mikropistokkaita ja lisätä ne uuteen kasvualustaan ja näin saadaan suuri määrä samanlaisia taimia. Taimisto Pohjoisen taimet ovat kaikki lisätty tällä menetelmällä. Mikrolisäysvaiheen jälkeen kasvit siirretään turvealustalle kasvihuoneeseen kasvatettavaksi. Kosteudesta on huolehdittava erityisen tarkasti. Luonnonkasvien taimien kysyntä on koko Suomen maassa kasvanut viime aikoina todella paljon ja syynä siihen ovat nämä uudet suuntaukset viherrakentamisessa. Meillä puhutaan dynaamisesta kasvillisuussuunnittelusta, luontopohjaisista ratkaisuista, tämänkaltaisista asioista ja siellä luonnonkasvit ovat niin kuin keskeisessä asemassa ja niiden käyttö eri kohteissa lisääntyy. Ennen kaikkea on syytä muistaa, että Pohjois-Suomen taimistoilla luonnonkasvit on jo kauan olleet niin kuin ohjelmassa mukana paljon merkittävämmin kuin tuolla Etelä-Suomessa, joten vientimahdollisuuksia tuon Ruotsin lisäksi on luonnonkasvien taimilla myös Etelä-Suomeen. Viheralalla puhaltaa uusia tuulia ja yksi niistä on ilmastonmuutoksen hillintä, joka voi tuoda uusia ansaintamahdollisuuksia Pohjois-Suomen taimistoille. On itse asiassa kaupungeille ja kunnille kokonaistaloudellisesti edullisinta käyttää lähellä tuotettuja kasveja ja se on osa tätä ilmastonmuutoksen hillintää. Olemme osallistuneet osaan puutarha-alan opiskelijoiden kanssa Taimistopohjoinen -hankkeen toteutukseen. Opiskelijat ovat olleet mukana hankkeen toteutuksessa alusta lähtien. He ovat osallistuneet erilaisiin työpajoihin, seminaareihin
ja sitä kautta verkostoituneet alan eri yrittäjien ja organisaatioiden kanssa. Olen varma, että tämän hankkeen toteutuksen jälkeen opiskelijoilla on huomattavasti laajempi näkemys alasta ja sen suomista mahdollisuuksista tulevaisuudessa.